Morjesta. Yes sir. Moro. Noniin, what's up? Tässä Joel. Pari tuntia äänitelty. Ihan hyvin on mennyt toistaiseksi. Tullut vähän tavaraa. Mun mielestä aika hyvää settiä. Hullu hiitti. Ihan hullu hiitti oikeesti. Tää ei kukaan täällä. Häh? Siis vastaan! Se mitä hän tarjoaa! Se mitä hän tarjoaa! Oh bro, cooking. I'm cooking. Tästä tulee hyvä. Pari viikon päästä vähän keikkaa, niin katsotaan saadaanko tää biisi siihen asti duunattu, et pystyis soittaa siellä. Smartilla päästy mestoille. Tänään vähän keikkaa. Tosi illalla vähän ennen 9 aloitellaan. Kello on nyt. Se on 5. Tultiin paikalle ja tsekkaillaan tossa vähän soundia. Ennen sitä laitetaan vähän keikkapaikkaa kuntoon, tekniikkaa sun muita toimimaan. Ei sä et oo noin sellainen. Mä lähdin. Keikkapaikan esittely. Tää on pihlaja. Tää on meidän bäkkäri. Täällä on hullut stackit, peli. Täällä on hullut stackit. Tässä on kaiken näköistä. Sit löytyy. Voi sanoa, että puitteet on oikeesti. Puitteet on. Tää on tosi kova tää keskus. Tää leirikeskus. Täällä on setappaaminen menos. Varmaan nyt näkyy vähän huonosti vielä. Hienot on maisemat tonne. Järven ranta. Räfteri ove vielä. Räfter. Kato mikä rekkari. Etut. Tää mennään. No niin, se on valmistumassa. Pikkuhiljaa. Kova setti. Tekniikka duunis jo. Missä on bros? Noniin, nyt meillä on lava valmiina. Täältä näyttää, screenillä pyörii tavara. Ei oo mikään paras screeni, mut ihan jees fiilis tässä. Aletaan ihan just soundcheckailee ja... On toi ihan siisti. Tässä on niin miksaajan paikka ja... Täältä saa vaihdettua näitä grafiikoita. Ihan viimeisiä juttui tsekkei, ihan just alkaa keikka. Siellä on jo porukkaakin venaamassa. Kovalta kuulostaa, hyvä keikka tulossa. Aika pieni yleisö on tänään, vaihdan 30 ihmistä. Ja me vissiin päästään porukkaa nyt sisään. Meillä se oli siinä. Ota siis kovasta se mitä hän tarjoaa. Ei olla täydellisiä. Tarvitaan yhä. Laski just mun synnit, niitä oli about liikaa. Laski mun haavat, mietin ei kukaan voi niin viilaa. Musta tuntuu että mä putoon eikä kukaan musta kiisaa. Se pääsis tapas meikä ja heti mut tunteen vikaa. Nyt voi herran kokaa. Kaiken luot sä uudeksi, kun etsin valtakuntaa. Ihan sama mihin viet, se paikka minkä osoitan. Mä haluun olla siellä, tie edellä on mulle suunniteltu tie. Ja haluun muuten tehdä, vaikka en tiedä muuta vielä. Lätin alusta loppuu, mä seuran sua. Sanoin, että käy töistä, kun se kutsut
Keikka meni hyvin, setti purettu. Jeesus oli täällä meidän kanssa. Tosi hyvä fiilis. Mennään iltapalalle ja meillä on täällä hullu rantasauna.